Joo, omelähän on tänne vaimon kanssa kolmas hiäpäivä. Meikä istuu, meikällä on täällä tämmönen tuoli. Tässä Eemi ajella on mopolla. No meikä istuu, sieltä näköjään tullutkin palavelu. Näin se kolmantena hääpäivänä palavelu pellaa. Näin se vaan palavelu pellaa. Joo, illalla sitten, ei nyt vaimo heti pysty, illalla sitten saat. Oota Eemi siinä. Äiti! Illalla sitten saat tähän palakintaa. On tämä miehen valta, niin kolmas hiäpäivä, niin miehen valta edelleen. Edelleen on, ja se mies määrää tahi, mitenkä sitä tahtipuikkoa heiluttaa. Että mies heiluttaa tahtipuikkoa, että missä tahissa tässä niin avioliitossa männä ja näin poispäin. Toisilla on, että toisessa avioliitossa saattaa olla naisen valta ja naisen, mutta minä olen tämän oman rakentanut sillä, että Elää tulee kamera. No terve tuossa. Miksi te juoimme tuolla? Lapsille sieltä vähän juomista. Miksi et voi tuolla juomista? No ei minkä saa sisällä, ei meillä hirveen väsynyt. Hyvä, ei me tarvitse muuta. Hyvä, kiitos. Näin, se on vaan homma eteenne. Elikkä videon teema oli miehen valta ja 3 vuotta avioliittoa, juhlapäivä, vuosipäivä, teema, mies vallassa. Kuinka avioliitossa mies hallitsee tilannetta ja asioita. Kaikkien miesten puolesta. Muistakaa pitää naiset kurissa. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmaa.